Okei, ja tervetuloa tänne Cable Management by Lion kanavalle. Otetaan tänään pieni DIY-tuto siitä, miten ulkoiset kovalevyt niin organisoidaan työpöydälle. Sitten vähän asennusruokaa. Sitten tilanne vaatii tämmöistä niinku originaalia asennusruokaa, eli ei mitään pelleilyä, vaan niinku kunnon evästä. Harvemmin tulee nautittua, mutta sen verran hieno hetki, että ei muuta kuin uuniin vaan. Ja jees, tässä on niinku se lähtötilanne, mitä lähdetään niinku korjaamaan. Jees, ja sit jatketaan projektia. Meikki lokerikko, missä harmittavasti tila ei riittänyt. Alkuperäinen idea oli laittaa levyt tähän niinku näin, mutta ei netistä kaivetut mitat, niin päin persettä meni, joten nyt modataan. Eli poistetaan tää seinä tästä, toiselta puolelta se onkin jo poistettu siististi, ja meillä on työvälineenä tämmönen hieno Sabre Tool. Jatketaan hommia. Jatketaan siitä. Se kauhean pitkälle. Ehkä noin sentti vielä. Sentin verran tarvitsisi päästä eteenpäin. Aletaan olemaan se maksimisyvyydessä. Vähän vielä näin päin. Nyt saatetaan olla jo ollaan melkein siellä niinku ytimessä. No. Ja seuraa tää erittäin hallittu työvaihe, elikkä noin. No niin, se on valmis. Noin. Saa siinä kuivua hetken aikaa ja joo, tässä lähtiin nyt hifistelee asennusvideon kunniaksi, eli French Fry Seasoning. Jes, siinä se, ja näyttää kuivuneen ihan ok. Voidaan ruveta asentaa. Sitten jatketaan tilannetta, eli kuovot olisi tarkoitus saada tänne sisään tällä tapaa. Eli aina 2 kovoa per puoli.
Jumalauta, ne on siellä. Taas tosta vielä lähempään tarkasteluun. Just. Idea oli vähän niinku, että jos sais niinku nää... Eihän se toimi alkuunkaan, voi vittu. No, ei se... Eihän se toimi alkuunkaan, voi vittu. No, ei se... No. On se nyt saatana parempi kuin ei mikään. Sitten testataan real world situation, elikkä kyllä siellä valot palaa. Kaikki siihen napsuu. Kun levy siellä prätköttää koko ajan. Sieltä nyt kuuluu. En tiedä kyllä. Jaha. Kaikki levyt ei niinku. Joku noista ei tuu päälle. Aamos löytyy. Moses ei löydy.